mitä tästä tulee. Mä en ikinä tykkää näistä mikeistä. Mulla on yleensä aika kuuluva ääni, mutta yritetään selviä. Hyvää iltapäivää tosissaan jokaiselle munkin puolesta ja Jeesuksen nimessä. Ja en muista, milloin on ekan kerran käynyt Pohjanmaalla, mutta täällä on tänään ensimmäistä kertaa. Ja se on hieno asia, että on saanut tulla tänne ja on ollut ilo taas nähdä se, kun aina kun on Pohjanmaalla käynyt jotenkin, niin täällä on tosi avoimia ja ystävällisiä ihmisiä. Ja aina on mukava tulla ja aina on jotenkin semmoinen vastaanottavan mieli täällä. Ja jotain Pohjanmaassa on ja se on hieno juttu. Ja itse olen Turusta kotosi ja 26-vuotias nyt. Ja lapsuuden sitten aika pien Turusta, niin syntymän jälkeen niin muutettiin uuteen kaupunkiin. Ja siellä sitten asustelin perheen kanssa, mitä meitä oli. 5-henkinen perhe ja 17 vuotta noin suurin, 16-17 vuotta. En lopetin peruskoulun ja sen jälkeen lähdin sitten takaisin Turkuun ja siihen sitten vaiheelle mahtui monenlaista. Olin saanut silloin nuorempana jo kokea sen niin kuin tavallaan, että on niin kuin kokea tai tietää ehkä ei kokea, että Jumala on niin kuin olemassa ja ehkä hänelläkin olisi jotain mun elämää ja tavallaan kävin pyhäkouluissa ja kävin todella monessa erilaisissa kokouksissa ympäri Suomea ja tavallaan niin kuin sille oli tullut tutuksi, mutta jotenkin tuntui siltä, että ei ollut sydämeen asti niin kuin tullut mitään. Että se oli sellaista niin kuin jotakin kokemusta, mutta ei ollut mitään syvempää silloin ja silloin oli tietenkin vielä nuori ja pieni ehkä ymmärtänytkään asioita. Mutta jossain vaiheessa sitten se kaikki tavallaan niin kuin se, mitä oli lapsen saanut kokea, niin se unohtui sen puolesta, että mua alettiin kiusaamaan ja se alkoi sitten ykkösluokalta ja kesti 9-luokalle asti ja se oli monenlaista, mitä siihen sitten ikinä olikaan ja välillä mietti sitä, että jos tämä tällaista tämä elämä on, niin eihän tällaista kukaan jaksa, että ei ollut minkäännäköistä arvostusta ja ehkä semmoinen hyväksyntä oli jollain tavalla niin kuin puuttunut ja sitten mä lähdin sitä tavallaan hakemaan jollain tavalla ja onneksi, en tiedä miten, oliko silloinkin Jumalalla jo käsi, etten lähtenyt niin kuin silloin, kun tarjottiin, joskus saattoi tarjoa mulle huumeita tai jotain vastaavaa, eikä alkoholia, mutta aina mä olin päättänyt, että en mä ainakaan halua, jos mä haluan vähän, niin en mä ainakaan halua niin kuin jäädä siihen. Mä tiesin jotenkin, että on varmasti paljon parempaa. Ja, no silloin elämässä en vielä valinnut Jeesusta. Valitsin tavallaan niin kuin jotain, että saisi hyväksyntää, niin urheilu oli mulle sellainen iso juttu niin kuin elämässä ja liikunta koulussa. Että se niin kuin antoi mulle silloin elämässä, että antoi sille, että ehkä tässä on jotakin ja näin. Mutta sitten siinä tapahtui isoja asioita ja tuntui niin, että ei niinku pysty. Ja silloin mä lähdin tosiaan, mulla oli pakko lähteä sit pois kotoa. Ja mä mietin, että miksi tää on näin tilanteet mennyt. Ja no mulla sitten pappa kuoli 2010 ja se sitten jysäytti niinku itse sillä, että nyt niinku elämä pysähtyy. Ja mietin sitä, että ei hyvänä, ei tästä tule yhtään mitään. Ja sitten mä jotenkin olin vaan sellaisessa tunnossa, että mä haluan nyt jotain radikaalia. Mä haluan nyt oikeasti, että mun elämä muuttuu. Että jotakin tosissaan tapahtuu mun elämässä. Mä en tiedä mitä se on, mutta jotain mä en oikein. Tavallaan oli ehkä itsellekin tunnustanut, että kyllä mä niinku uskon, se on jotenkin, mutta jotain tässä ei ole niinku semmoista syvää. Ja ei ollut sanonut kokea, että sydämme olisi muuttanut Jeesus. Ja sitten tuli 2011 syksyllä, oli tämmöinen vapaaseurakunnan Hope-tapahtuma Turussa. Ja menin sinne sitten aikomuksen, että mä menen moikkaa yhtä mun kaveri, että mä näen sitä. Enkä ollut ajatellut yhtään, että siinä iltana voisi tapahtua jotakin muuta. Ja Jumala oli sitten suunnitellut, että jotain suurta tapahtuu omassa elämässä ja elämä niin kuin muuttuu ja tulee niin kuin käännekohta tavallaan. Ja sinä iltana sitten mun puolesta rukoiltiin, menin sinne esille ja jännitti ihan hirveästi ja mietin, että mitä ihmettä tässä nyt tapahtuu. Ja sitten mä jotenkin tajusin, että tämä on varmaan ollut just kaikkea sitä, mitä ennen tätä on tapahtunut, että nyt jotain radikaalia tapahtuu. Ja sain kokea Pyhän Hengen täyteyden ja sen jälkeen niin kuin tajusin siinä hetkessä jotenkin, se tuli niin valtava suurena, tajusin, että nyt mä saan olla taas rakastettu, niin kuin, tai mä saan itse kokea se sydämessä Jumalan rakastettu lapsi ja pelastettu, ja sain kokea sen niin kuin Jumalan armo jotenkin, sen valtavan rakkauden siellä, kun mun puolesta rukoiltiin ja murruin ihan täysin, ja siitä elämä sitten muuttui. Sitten mä lähdin tosiaan Lohjalle siitä 2011, ja olin siellä sitten jonkun aikaa, niin kuin liityin tähän Virkkalan baptistiseurakuntaan, mistä me ollaan tänne tullut vierailulle, ja sitten kävin kasteella ja ei elämä sille helpoksi muuttunut, mutta on ollut niin paljon armorikkaampaa ja sellaista ja tajuta se, että joku rakastaa mua, vaikka välillä tuntuu, että on yksi ja on asioita, vaikeita asioita, niin silti on halunnut turvata Jumalaa ja haluaa edelleenkin ja Jeesuksen sovintotyöhön ja siihen, että
tosissaan niin kuin hänen veri tänäänkin on voimallinen ja voi auttaa ja auttaa meitä, jos me halutaan olla sydämessään niin kuin avoimia, halutaan avata meidän sydän, ettei me lähdetä puolisydämellä, vaan halutaan kokonaan antautua, niin mä tajusin, että vain kokonaan antautuminen niin kuin antaa tavallaan sen elämän, mitä Jeesus voi antaa. Puolisydämellä voi kokea jotain, mutta ei saa kokea sitä valtavaa autuutta, mitä elämässä voi kokea, niin kuin semmoista, just sitä, kun yliluonnollista puhuttiin, että yliluonnollista onnea ja sellaista iloa, ja se on ollut ihmeellistä, että mistään musta sitä ei ole saanut kokea niin paljon kuin Jeesukselta, ja oikein kaipaakin sitä, että näinä vaikeina aikoina saisi enemmän turvautua Jumalan sanaan ja rukoukseen, kun tuntuu, että kaikki asiat tulee päälle, niin ettei unohtaa sitä kaikista tärkeämpää, mistä tavallaan elämään on tullut se perusta. Ja tänään se, joka et vielä tunne Jeesusta, niin älä aikaile näiden asioiden kanssa. Aika menee, eikä sitä huomaakaan, ja voi käydä vaikka mitä, että sulla, kun sä täältä lähet, niin sulla saisi olla pelastusvarmuus, ja Jeesus saisi pelastaa sut, niin anna itsesi, ja Jumala todella tahtoo antaa sulle uuden elämän, ja sitä varten Jeesus tuli tänne, että me saataisiin ihan kaikkinen elämä, ja saataisiin kertoa ihmisille paremmasta tulevaisuudesta siitä, että niin kuin mainitsin tuossa, että oli uudesta kaupungista, niin mekin kerran uuteen kaupunkiin, uuteen Jerusalemiin, eli taivasten valtakuntaa saadaan matkata, ja toivottavasti sinäkin olet siellä. Aamen.